Morjesta porukka! Miten menee? Mun nimi on Tenho ja tervetuloa Gold Rush The Gamein pariin pitkästä helvetin pitkästä aikaa. En tiedä mistä sain päähäni pelata Gold Rushia tänään, mutta jostain ihmeen syystä mulle tuli semmonen fiilis, että nyt on pakko pelata Gold Rushia. Mä oon pikkusen kasannut sitä, mitä jäi silloin kesken kasaamatta, kun mulla palo pinna pelin kanssa ja nyt se rupeaa tossa olemaan, eli meidän pitäisi nyt toi rähäjäke ja toi rähäjäke viedä tonne, niin saataisiin tuota tavaraa kätevästi tuonne mestoille, mutta siihen me tarvitaan totta kai kaivuri. Minä en tiedä enää, muistanko mä edes kaikkia nappuloita. Oho, no nyt, tää on just tätä, kun ohjaamella pelaat, niin sitten käy näin. Mies nyt polttoainekärrystä vittu. Totta kääntyy huonosti. Tää on niin susi kääntymä aina vaan. No niin. Vittu, tuossa on tuo iso dumperikin justiin tossa tiellä. Se ei ole nyt yhtäkään hyvässä paikassa. Mutta eihän sillä nyt sitten mitään mahareta. Kuinkahan mä saisin tämän nyt sitten? Mun pitäisi nyt melkein tästä laittaa sitten tämä niinku mistäs mä nyt sainkaan sen vaihdettua tuohon operator mode noin. Elikkä nyt mä sain tän. Vittu, en minä tiedä. Mä lasken tän nyt ensiksi alas, jotta mä saan siihen laitettua ne vaijerit, jos mulla edes enää on vaijeria täällä tarpeeksi jäljellä. Mä todellakin toivon, että sitä nyt vielä on. Mulla on nimittäin täällä kaiken näköistä muuta. Nää paskat joutaa tähän. Mä ostin näitä. Minä en tiedä montako niitä pitää olla, niin minä ostin niitä sitten niin kuin tarpeeksi niin sanotusti. Taisin ostaa niitä 15. Eikä niitä tarvinnutkaan sitten kuin lopuksi kuin 6. Mutta se on hyvä, että niitä on olemassa. Siitä löytyy ainakin yksi lyhkäinen vaijeri. Eikö tää ollut se pätkävaijeri, tää keltainen? Ainakaan tässä joku yksi lenkki, niin mä uskon, että tää on aivan saatanan hyvä tähän hommaan. Mä uskon, että me saadaan toi vietyä varmaankin kahdella vaijerilla. Elikkä lyödäänpäs sieltä tuo. Ja sitten. Aha. Menisikö se tohon? Come on, steel cable is too short. Voi short dick man, voi vittu. Ei auta muuta kuin kömmetä kapiinihin. Ja ruveta sitten siirtelemään sitä. No, jos se nyt sitten riittäisikään se tosta. Kyllä se varmaan tosta piisaa. Meinaan nimittäin tän ihan oikeastikin siirtää vain kahdella. Se pitäisi saada tonne. Tuo olisi niinku se ultimaattisin paikka, minkä mä tän kaapeli haluaisin, ja se ei piisaa. No, kai mä haen vielä sen toisen kaapelin, lyön sen tohon kiinni, ja sen jälkeen nostelen sen tosta, tai yritän nostella sen tuosta niinku ilmaan. Ilmaan ton kauhan, että josko mä sen sitten saisin vedettyä siitä. Siitä sitten, niin kuin mä ajattelin, että se toinen, kuinkas toi nyt on, toi on tuolla, niin toinen tuohon. Ja saa jäädä siihen roikkuun ja sitten nostellaan toi kauha tonne kylmän rauhallisesti tonne pää. Oho. Tokaas vai, jotta ei vittu hajua koko mysteerios. Meniskään se tosta. No ainakin toi nyt rupee lähempänä olemaan. Otetaan tosta kaapelista eka. Koppi. Ei jumalauta. Cable is too short. No menisikö tämä kaapeli nyt vieläkään tänne? Vai onko. Ei vittu, se on. Ne on liika lyhkäiset kaapelit. Ei auta. Ei auta itkut markkinoilla. Pakko hakea ne pidemmät sitten. Jääköön noin lyhkäisemmät tohon sitten vaan roikkumaan. Mutta anna kun mä arvaan, niin niitä ei vittu ole kuin yksi. Mikä tämä on? Tää on joku kaapeli. Sitten tää on niinku vielä pitempi kaapeli. Onko täällä niinku, on mulla niinku 3 mittaista kaapelia? On. Tää on varmaan niinku, oisko tää lyhin kaapeli vai oisko tää niinku
pitempi kaapeli kuin toi edellinen. Ja nyt ei kauhaa tuolla taivaalla. Joo, just näin, just näin. Mä ajattelin, että ois saatu edes... Vittu, toimi nyt. Tän juttu heti lähtee, heti palaa pinna. Jos se laittaa nyt tohon. Kuinka pitkä kaapeli se on? Ehkä se on, ehkä se saattaa olla pidempi kaapeli, koska mulla ei näitä punaisia pitkiä kaapeleita, ei ole kuin yksi kappale ilmeisestikään. Ei vittu, on niitä hei kaksi. Kyllä, noni, nyt me saadaan se ainakin varmasti nostettua. Pistän parit pitkät kaapelit tänne, niin kyllä muuten nousoo sitten aivan taatusti. Aivan höpönassuna nousoo täältä. Mennään tuo tuonne, noon. Sitten otetaan tuosta tuo kaapeli veks. Heitetään se tuonne lavalle samalla, kun haetaan se toinen punainen kaapeli. Näin. No niin, kyllähän tämä nyt tästä tulee sitten. Mutta sitä minä en tiedä saadaanko tätä täältä siirrettyä mihinkään tällä kahden kaapelin voimalla. Eli se oli tarkoitus laittaa sitten tuohon. Kyllä se sitä siirtyy, kato varovasti vaan, varovasti vaan. No niin, saiskaan tämä nyt sitten. Tässä on ehkä tosta kauhasta. Kuinkahan mä saisin tätä? Ei mun tässä varmaan muuten ajaa tätä vekotinta vähän lähemmäs, niin mä saisin ehkäpä mahdollisesti tämän nostettua paljon paremmin. Sitten. No niin. Ehkäpä se siitä tulee nyt sitten, kun... Vittu. Tuleekohan vaan. No ainakin siinä nyt... Se nyt ainakin jotenkuten... Mä voin pelottaa just se, että... Se tota niin... Niin katkee noi vaijerit ja mulla ei oo sitten muuten uusia vaijereita ollenkaan. Niin. Tästä voi tulla erittäinkin mielenkiintoista. Mitenkäs mä sain sitä kuvakulmaa vaihdettua niin päin, että näin päin? Oho, dumperi siinä vähän lentelee. Ei anna sen haitata. Just toiseen suuntaan pitäisi kovasti kääntää. Tää pitäisi muutenkin saada tonne niinku ikään kuin toiste päin koko kikotin ja vekotin. Ehkä se kun kierretään tuolta kaikessa rauhassa vain tuolta bensavaunun takaa ja sitten se mä uskon, että sitten se istuu siihen aika hienostikin. Bensakärryn takaa täältä. Mennään näin ja sitten mennään tuolta toiselta puolelta sellainen siististi ja sitten... vai kuuluuko se olla? Joo, kyllä se näin päin kuuluu tonne mennä. Varmaan ajan tuon, kun tähän on tullut joku päivitysvissi, että kaikki vehkeet voi hajota nykyään, niin mä uskon, että tässä ei tule välttämättä välttistä hyvin nyt sitten käymään, mutta... Noniin, mees nyt siitä vaan kuule letkun päältä. Varmaan kaikki letkut on hajalla ja ynnä muuta mukavaa, mutta se on sitten sen ajan mure se. Siitä ei nyt kannata vielä ruveta itkemään. No niin, sitten otetaan kauha ja pyöritetään vähän tätä... akselinsa ympäri. Vielä kun sitä vähän tuosta pyöritellään ja sitten otetaan taas vaihteeksi kuormurikäyttöön tai no eihän tää läski tonne vittu mahu. Mitenköhän mä tänne tohon tjörnäisin tohon paikalleen? Noin! Vittu sehän toimii! Ja kaikki vaijerikin vissiin irtos. Nyt saadaan hakea se viimeinen työkalu sitten tuolta. Tää rupee tulee pimeäkin. Piru viekö. On tää kyllä, tää on niin nopea kulkunen vekoti, että tällä kestää niin oikeastaan aivan liian kauan tämä ajaminen. Ärsyttävää. Todella ärsyttävää. No. Ehkä tämä tästä. Mikähän senkin saan olla kahdella pitkällä vaijerilla vain kuskattaa? No en tiedä, se ei nosta tuota ylemmäs tuota kauhaa. No, kyllä se niillä tulee. Tai sitten se voi laittaa olla lyhkäisimmilläkin.
Miinä se muuten on? Hetkinen. No mä ajattelin, että mihin se on, mutta tuolla se on tuolla takana. Joo, mä kerkisin jo vähän ruveta jo miettimään, että mitä vittua täällä on meininkinä, mutta kyllä se tuolla oli vielä toistaiseksi. Se voi laittaa nolla kahdella lyhkäisemmälläkin, mä uskon, että se tulee varmaan niillä ihan kelevosti siihen, kun käydään vaan laittamassa Gablesit kiinni. Tosta, ei, toi on se pitkä. Tää on lyhkäinen. Elikkä onks täällä niinku neljäs kulmas on, niin jos on nyt ihan sama, vaikka mä ottaisin ton kaapelin, joo mä otan tuon tuosta, tuo vaikuttaa todella hyvälle, niin sen saa laittaa tuohon. Aivan. Heitä nyt se kaapeli sitten pois, kun ei se kerta toimi. Pannaan sitten tää pitkä kaapeli tuohon ja sitten se toinen pitkä kaapeli. Mihin se on kiinni? On se tuo. No. Otas nyt se. On vähän vaikea pelata välillä niinku ohjaimella tätä peliä. Pääsääntöisesti tää on niinku todella hyvä pelata ohjaimella. Oho! Voi sanoa, että tää muuten sitten olikin vähän köykäinen. Somebody wants to work with you. Mä en usko niihin enää, ne varastaa mun kullat. Mä en luota enää kehenkään. Ne on sellaisia persesilmiä, että mä enää luota oikeastikaan noihin työmiehiin. Ei kai. Sehän oli silloin niin, että ne lainarahathan vaan meni silloin tuota niin, ja minä katsoin sen asian heti niin, että multa ryöstettiin, mutta kyllähän se tietysti niinkin on, jotta olisahan minut voitu ryöstääkin. Mikähän toi on toi mug, kun sit on tullut niinku 1 gramma. Mä en oo nimittäin tätä peliä, tähän on tullut vissiin aivan vitusti päivityksiä, mä en tätä peliä pelannut siis en sen jälkeen, kun mä oon viimeksi tästä videon tehnyt. Niin ei mitään tietoa kyllä, mikä toi make on. Tuskin se ainakaan makaroni on. Voisin syvästi näin jopa veikata. Okei. Sitten toi pitäisi varmaan saada tohon, mutta miten päin? Pitääkö sitä niinku... Pitääkö sitä niinku pyörittää jotenkin? Hetkinen, se pitää muuten laittaa siihen joo. Elikkä se pitäisi saada siihen niin kuin luultavastikin vähän niin kuin näin päin. Oi vittu. Elikkä niin kuin näin. Näin, mutta mitenkäs mä nyt sen siihen nuon saan? Siinäpä se onkin sitä taas oikein tekemistä. Tietysti jos mä saan tän paketettua tänne väliin jotenkin hullunkurisesti, mutta mä epäilen, että mä en siihen pysty. Katsotaas nyt, mä saan tuohon pakiteltua tollain noin. Jos tämä vain taas kulkis tämä vekoti, ai niin kun nyt se ottaa niin osoittaa tuohon nyt toi kauha kiinni. Se on näin. Sitten otetaan ja vedetään sitä ilmeisestikin. Ei, me painoa väärää nappulaa. Kuinkas tätä ajettiinkaan? Hitto, mä en muista mistä tämän... Ainakin se nyt tulee niinku lähemmäs. Okei. Se on jo niinku puolivoittoa johonakin asiassa. Tää ei kyllä tästä asennosta, tää ei voi saada tänne ikinä. hulluin asento edes yrittää saada. Mutta josko se sitten tsäkällä vai sitä ottaisi ja menis siihen sillä lailla. Kyllä te tiedätte. Katsotaas näin ja tuohon sitten ja katokaas nyt jumaliste, nyt rupeaa olemaan lähellä. No, se onnistui. Jumalauta, se oikeesti onnistui. Minkäsmoisia kaapeleita nämä vehkeet tarvii, nimittäin nämäkin varmasti sähköä söis. Elikkä sinne tarvitsisi voimavirran ainakin tohon laitteeseen ja myöskin tohon. Ja mullahan ei näitä voimavirtakaapeleita ole, niin me joudun lähteä marketista niitä hakemaan. Mun mielestä mulla ei ole enää yhtäkään voimavirtaa. Ei, tuollakin ole huukki. Jos ei mulla sitten muuten satu olemaan täällä semmosia voimavirtakaapeleita, mitä mä en enää tarvi. No tossa on ainakin joku,
mihinkähän se Windscable. Noin, mä saan siitä yhden. En tiedä tosi, kun mä tätä tarvinnut vielä, mutta en välttämättä. Niin pannaanpas tämä nyt sitten täältä. Pannaan se tuosta vehkeestä. Ja sitten vedetään se tonne toiselle puolelle tätä isoa boksia, niin saadaan se kytkettyä. Noin, shakerihin. Sitten haetaan vielä toinen sieltä. Katsotaan sitten niille. Niille, jotta mitä siellä sitten tarvitaan. Okei, eli otetaan tosta toi. Sitten, ahaa, se on tämä kaapeli täällä. Mihinkähän tää on menossa? Mihinkähän asti tää on oikeastikin menossa? Joo, en mä tarvitse tämmöstä kaapelia täällä. En mihinkään. Tulokaa se sieltä, kun mä painan tätä Windia. Aa, tulee se, mutta se tulee vain, se on niin järkyttävän pitkä kaapeli, että se tulee vain niin helvetin hitaasti, mutta tulee se sieltä. Saa senkin siitä tosiaan nippuun. Hoho, noin! Mä sinne kokeilin jo pikkusen tuolla ihan tota niin kaivurilla laittaa, mutta sehän kestää iäisyyden, koska siellä on vaan 1% per kauha. Niin ei tuohan kestää niin oikeasti loputtomasti aikaa tällä kaivurilla laittaa, sitten kun se pitää aina hakea sillä, niin sitä varten mulla on toi dumpperi tossa nyt ostettuna. Se vähän maksoi raheja, mutta mitä tässä maassa nyt maailmassa nyt ilmaiseksi koskaan saiskaan. Elikkä kutakuinkin näin, nyt pitäisi olla kaikki vehkeet niin kuin kondiksessa ja lyönnissä. Käydäs nukkuus yön yli. Aamuun asti. Näkee paljon paremmin. Fuel tankis empty, fuel tankis low. Minkä? Tuolla on ainakin fuel tankit niinku täynnä. Onko täällä niinku empty? On varma. Vittu mä nauran, jos tästä on loppunut bensa. Fuel tankis empty. Kas kummaa. Kaikista hauskintahan on tietysti se, että tuo kärry ei tuota... Tää letku ei varmastikaan täältä asti piisaa, mulla ei oo minkäänmoista kuusaa, missä on mun jerrykannu. Mä tarvitsen sen jerrykannun nyt saatana nopeesti. Mistähän mä sen löytäisin? Mä epäilen, että se saattaa olla täällä jossain, se ei ainakaan autossa, se ei oo. Mutta täällä missä nä... Tuoshan se on! Hoho! Ei tarvinnutkaan kaukaa etsiä. Silläkin vielä näyttää olevan puolet jäljellä. Kaartaa se tuonne kaivurin tankkiin, niin päästään edes sillä tuohon polttoainelinjan työ. Tai tuon auton työn, niin. Saadaan sitten siinä tankattua huomattavasti enemmän. Fuel tank is empty. Pannaan se nyt tuohon. Nyt se on tuossa tallessa. No niin, eiköhän tämä nyt lähde käyntiin. Lähtee. Käännetään vähän tosta noin. Ja ajetaan se tuosta nyt tuohon. Mä uskon, että se kyllä nyt varmaan jo tässä onnistuu toi tankkaaminen, niin... Mulla kuitenkin on täyssäiliö tuossa isossa autossa, tai tuossa isossa tankissa, niin... Siitä laitettua. No ja sitten käydään hakemaan toi dumpperi. Mennään tuolla dumpperilla jo sinne päin, mistä mun on tarkoitus kaivaa. Toivottavasti täällä on polttoainetta. Kokeillaan kaivaa nyt ainakin... Samasta nappulasta lähtee käynti. Oi. Oho, herra jumala, tämähän on tehokas. Tämähän kulkee oikeasti tää vekotin. Nimittäin tuollahan on toi... Tuollahan on täällä kauempana tää NS niinku rahakas reikä. Niin mennään tähän ja pysäytetään tää tähän. Näin. Pitääkö se nyt sitten sammuttaa, jottei siitä vain kuulu bensaa, ettei kellekään tuu paha mieli. Sitten aletaan seuraavaksi kaivinkone. Toivottavasti se on nyt jo. Niin mähän pääsen tästä. Näin. Okei. Herran jumala, kun tänne meni tavaraa, kun nimittäin on nää puoli tankkia
jäljellä. Sitähän meni oikeasti tänne todella paljon. Niin joo, pitäisikään mun tehdä nyt semmonen juttu, että mä lasken tuon tuohon ja otan nämä saakelin vaijerit täältä pois. Pistän ne tuohon kärryn viereen. Ne on siinä sitten tosi hyvässä tallessa, en ikinä löydä. Luultavastikaan. Otaksä sen siitä? Kiitos. Ai mitä vittua? Joo, en tiedä. Ihmeellistä toimintaa. Siinä on semmonen vaijeri ja sitten kun täällä on vielä yksi vaijeri sitten kiinni. Mihin se on? Äsken luki tossa, että pick up. Pick up. Ai, toi jäi tonne kaivurin. Selvä. Ei mitään. Jaa, no se on nyt siellä sitten pysyvästi. Sitä ei saa sieltä näköjänsä pois. Ja toikin. No niin, nyt voidaan lähteä kaivellemaan. Vittu näitä kontrollien kanssa on pikkusen hakemista taas pitkästä aikaa, kun ei todellakaan muista, että tässäkin piti aina säätää erikseen. Päästä niistä kärrystä irti. No kuinka sattuukaan, että se jää tuohon tuollain ärsyttävästi. Ärsyttävä tyyppi. Voi vittu. Tämän paikallisen viemisen menee tunti aikaa. Dumperista kai joku renkaat jäljellä. Hän menee hyvin. Aina ei voi voittaa. Ei edes joka kerta. Eli kun mä vähän muistelen, että se rupesi varmaan se reikä olemaan sen verran syvä, joten en tiedä saadaanko sitä edes mitään kaivettua. Mutta kyllä mä nyt uskon, että sitä ainakin vähän saadaan kaivettua. Mitäs toi dumperin lava on tuolla valmiina jo pystyssä? Mitä saakelia? En kai mä nyt sitä... No, en tiedä. Meinaan nyt mennä pikkusen siitä, tossa on se kultasuonipaikka tossa. Mutta mä menen nyt täältä vähän sillä tavalla, että mä menen tätä toiselta puolelta, että mä saan vähän totuteltua tähän systeemiin, että miten tää pelaa edes. Edes tää koko homma, jotta... Jos niinku... Mutta valuuko se nyt sitten? Se valuu varmasti saman tien tuota autosta pihalle. Tää varmaan tuolla autossa nyt käydä vähän säätämässä. Show controls. Kuinkas tämä saa? Bed down. Bed up. Pitääks mun laittaa tää aika käyntiin ennen kuin se... Joo. Okei, no nyt se on parempi. Sitten vaihdetaan kaivinkoneeseen. Ja ruvetaan vaan kaivamaan kylmän rauhallisesti tosta. Noin. Ja täytetään dump truck. No niin, vähän sitä parempaa kuvakulmaa esille, niin vittu kun näihin kontrolleihin ei meinaa tottua millään. On niin. Tästä ekasta satsista ei ainakaan kultautuu, koska tää on vain pintamaata. Mutta mun mielestä tosta alempaakin silloin porattiin ja kyllä sitä varmastikin oli jotain kultaa oli tässäkin kohtaa, koska tuossa oli se suoni niin sanotusti, niin mun mielestä siinä oli niin, että myöskin tässä kohtaa oli vielä jotain tässä ympärillä. Mutta tämähän on niinku aivan loistavaa hommaa, kun vertaa siihen, että mitä toi vanha homma oli, kun toihan oli tällä isolla kaivurilla, niin sehän tuli tämän tästä täyteenkin toi justiin toi vanha mikä erottelu, vekotin sen oli, en muista tarkalleen nimeä, mutta tuo vihreä möltti, mikä on tuossa vieressä, niin sehän tuli niin saatanan nopeasti täyteen, että sitähän piti aina odotella, jotta sitä sai tyhjätä siinä tämän tästä. 88%. Okei.
Tuleeks täyteen? Tulee. Ei muuta kuin autosta ulos ja seuraava auto käyntiin ja sitten saakin lähteä tosta kiertämään. Kyllä vähän töhötää. Ei ole mikään maailman kovin vekoti, tai siis tämä kääntyminen, tämän auton ajaminen on vähän tällaista töhömäistä meininkiä, mutta ei se mitään haittaa. Elikkä mä saan nyt ottaa sitten ja peruuttaako sen niinku tähän. Oho, oho. Ja tosta ilmeisesti nyt sitten saisin ruveta kaatelemaan. Kuinka hyvin se menee tonne. Ohihan se menee koko saatanan lavallinen siitä, mutta okei, siis se tuli niinku puolillensa. Selvä. Ei mitään, käydä hakees toinenkin satsi, koska se on nopea. Nopea hakee. Koska tämä on nyt toistaiseksi vielä semmonen oi saatana. Anteeksi, täällä on omia vehkeitä päin ajelle. Hyvä meininki. Todella hyvä meininki. Olisikaan se jossain noissa kohdissa on hyvä. En saa jättää käyntiin, ei se siinä niin paljon vie polttoainetta. No niin. Ei muuta kuin vehkeä käyntiin ja maata kaivamaan. Sen näköjään sä taas sitten nostit ton lavan pystyyn ihan itekseen, vaikka mä laitoin siihen, että ei. Noin. Nyt minä ainakin sen olen taas tehnyt jo toistamiseen, tää sama sen jutun, että on laskenut ton lavan. En tiedä, miksi se nostaa sen automaattisesti pystyyn, kun sen auton vetäsee parkki ja lyö käsijarrun päälle, niin sen näköjään se nostaa sen sitten pystyyn jostain syystä. Koska nimittäin kyllä mä sen laskin äsken. Okei. Tässä ei muuten, en tiedä, eikö tästä niinku löydy semmosia kultakimpaleita enää kuin kaivaa? Nuketteja. Kai niitä löytyy. Mutta en kyllä muista muuten, että löysikö nuketteja, kun löytihän nuketteja, kun kaivurilla kaivo, eihän siinä ollut mitään. Löytyhän niitä. Yhtäkkiä tuli sellainen flashoutti, että ei oikein muista, että oliko se niin vai ei. Mutta tästä nyt ei kannata mitään mieletöntä kultasatsia odottaa, koska kuitenkaan ja tuskin päästään edes tässä jaksossa kattoon, että paljonko se sitä kultaa sitten kerryttää. On niin, siellä on nyt 98% se piisaa, koska siellä on 51% siellä oli tällä hetkellä sitä kultaa olemassa, niin ei kun sitä kuraa, eli tätä maata olemassa jo siellä tötterys, niin mä veikkaan, että tää piisaa ihan siinä missä muukin. Toi meidän auto on nyt kyllä, täytyy sanoa, että sen on kyllä joku jättänyt semmoiseen paikkaan, että sen ei tarvitsisi tossa olla, mutta tota niin, on se nyt sitten siinä. Ja ei muuta kuin heitä kaarellaan, vaan rojut rännihin 100% täynnä. Näin. Sitten mä haluan seuraavaksi, nyt mä ainakin lasken sen ihan täysin ja sammutan vehkeen ja lähden autosta pihalle. Ja nyt saisi sitten laittaa pelit ja vehkeet käyntiin, eli mä laitan ensimmäisenä tätä vesipumpun. Mä en tiedä, onko tää tarpeeksi pätevä vesipumppu tähän touhuun. Sitten saa laittaa taas seuraavaksi trommelin, shakerin, conveyor beltin ja conveyor belt containerin ja sitten vielä duplex jigi päälle, niin katsotaanpas nyt kuinka tämä homma niin oikeasti skulaa. Elikkä siis tämä ottaa täältä tätä maata ja kaiken järjen, älä nyt saatana sinne kiipeä. Se kuljettaa sen tuota pitkin tuonne, joo aivan, katokaas.
sitten se erottelee sen tässä niinku isokiven pois, eli tää on niinku se shakeri, mikä sitten pomputtaa noi isokivet tänne rännihin, aivan. Ja tuonne menee sitten, oi siellä katokaa, aivan jatkuvalla syötellä menee kultaa, voi vitsi. Kyllä nykkelepaa, tässä oikein katsella, kuinka kulta kimmeltelee menee tonne. Ja. Mutta se, että sangoissa on vasta 4% tavaraa ja kuinkahan, koskahan noi on sitten noi, kuinkahan nopeasti toi menee toi. Eli täällä on 35%, tuolla on tavaraa, tuo on tyhjä. Elikkä se, kun se kelaa sen tosta läpi, niin sittenhän sen nähdään hyvin pitkälti, että kuinka se on siitä sitten mennyt. 20%. Okei. Mutta kyllä, joo, kyllä siellä vielä on elua tuolla näköjäänsä. Onko tässä nyt sitten tarkoitus se, että huudellaanko noi sangot tuolla samalla vanhalla tolla systeemillä? Luultavasti joo, vai onko nämä pelkkiä, onko nämä niinku vain sitä veistiä tai sitä dirtiveistiä, sitä jätettä? Jätteen paskaa, vai onko ne ihan, että jääkö se kulta periaatteessa näihin mattoihin, mitkä laitettiin tänne, vai saako niistä matoista vielä erikseen? Mä haluan ottaa tuota nyt yhden sangon ja katsoa tämän homman, miten tää on. Onko tää niinku, se meinaa sitä, että se pannaan tähän. Okei. Mutta mulla ei ole nyt sitten, nyt on tilanne se, että mä en saa tähän ainakaan vettä. Mä nimittäin oon katkaissut ton vesilinjan tosta. Olisin halunnut vain yhtäkkiä katsoa, että mitä esimerkiksi tommosesta, no eihän tuossa nyt ole kuin 7% sangossa tavaraa, jotta ei voi niinku edes olettaa, että siellä on juuri mitään 8% matot täynnä. Okei, mutta tästä on kiva jatkaa sitten taas varmaan 3 vuoden päästä, kun mä kerkeen tai jaksan tätä seuraavan kerran pelata. Mutta kiitos kaikille, että olitte mukana tsiikaamassa ja oikein helvetin hyvää perjantai jatkoa ja viikonlopun jatkoa kaikille. Tenho out.